Mr. Johnny! Pitkä ruskea parta. Voisko se olla Jani? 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 Mitä? Jani! Meillähän pitää aina hygienia syystä sukat jalassa. Jos tuntuu, että omat sukat luistaa, meiltä saa täältä vastaanottotiskiltä trampoliinsukkia 3 €, jos on siis jarrusukka pinta. No niin, ja tervetuloa aloittelijasta mestariksi osa 5. Elikkä nyt kuvataan Santeri ja Janin kanssa täällä Trampoline Park Wildissa tätä meidän seuraavaa videoa. Aloittelijasta mestariksi osa 4 on jo pitkä aika, joten päätettiin, että nyt on aika ottaa se homma taas haltuun. Meillä on täällä paljon jengiä, on tullut moikkaa ja jutellaan ehkä tässä vähän kaikkien hyppijöidenkin kanssa. Pidetään hauskaa varmasti, ja tänään meillä on teemana tuplavoltit, eli kuumottavia temppuja tulossa. Right, eli aloitetaan tutuksi tutulla tulleeksi tutulla kivisakset paperi. Kivipaperi sakset. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Munkin pitää tulla mukaan. Kyllä. No niin, K, B, S. No niin, ja kaksin taistu. Ja kumpi aloittaa? Eikö sä saa päättää, kun sä voit nyt? Mä oletin, että ette halua aloittaa, joten häviäjä aloittaa. Voi vitsi. No niin, mä tiedän. Eli Jamppa aloittaa. Aloitaanko me tupla etuperipompi? Kyllä, näin vaan. Okay, no niin, ja monttu. Kyllä. Yes. Noin, ja oikein pystyy vielä monttuun. Toi on mulla se ongelma justiinsa. Se oli erittäin hyvä tuplavoltti. Oh. Ja tehdään vaikka silleen, että on kivipaperi sakset järjestyksen mukaan, niin mä oon seuraava. Ja erittäin helposti pystyy. Kyllä. Mitä veikkaat, saako Aleksi? Se ei kyllä hirveästi tuplavolttia tee. Kyllä mä uskon, että saa. Ja tosiaan selvennykseksi. Meillä on tänään 6 temppua, kun edellisessä aloittelijasta mestariksi videossa oli 4, kun normisti oli 5. Tänään otetaan vähän kirja sitten niihin temppuihin ja tehdään monttuun 3 eri tuplaa ja sitten trampa päällä samat. Otetaan Aleksia, niin Aleksi pääsee kohta vetämään. Sanoin jo tässä vaiheessa, että mua kuumottaa aivan hirveesti noin tuplat tossa trampan päällä. Mä en oo tehnyt viimeiseen 6 vuoteen yhtään tuplaa trampan päällä, että katsotaan mitä tästä päivästä tulee. Oliko se vähän yli? Okei, mä teen uudestaan. Mitä sinä olet mieltä tuossa? Olen järkyttynyt. Au! Tää? Henkisesti sattuu. Sattu kyllä kantamaan. Hei, mitä mieltä sä oot? Kyllähän tuo nyt pitäis saa. Siis mä teille triplaa. En mä kyllä sitäkään tehnyt pysty. No. Niin mitä periaatteessa? No periaatteessa, kun me ollaan mestariksi tulossa ja sit me tehtiin tonne ländiin, että se on niinku mahdollista, niin sit periaatteessa ehkä pitäisi saada pystyä. Mä en haluaisi olla huono ystävä, mutta mä tein ihan bonuksena, että he pystyvät. No jos nyt ei mene, niin sitten hävettää. Siis se on, niin mä paljon paremmin pystyn spottaamaan tolleen. Se olisi tuplu sivuttain voltin vuoro. Okei, kyllä mä sen saan. Mä en tehnyt sitä ikinä. Kun me nyt sovittiin, kun meillä olisi 10 pistettä ja sitten 5 pistettä sille. Ja mä annettiin Alekselle 5, kun toinen tuli vähän yli ja toinen vähän vajaa. Mitä? Mutta onks meillä vaan 2 yritystä vai? Hei niin! Hei! Mä saan mun pisteet vielä. Ai. Vähän vajaa. Siis nää mun työkaverit on niin vanhoja, että ne ei oo tehnyt mun eliaikana niinku tuplia. Et puhuu tommosesta vuosi. Eiköhän Aleksi nyt saa ton tuplavoltin. Op. Ai. No ei. Op. Ei tosta. Osana 24-7-4. Nyt. Hienosti. Hyvä Allu. Jee. Seuraavaksi meillä on vuorossa tupla sivuuttain voltti. Jani aloittaa taas. Se on ihan helppo. Sieltä tuli pojilta kommentti, että se on helppo. Katsotaan nyt, että händlääkö Jani tuo. Ei oikeesti. Ai se ei olekaan oikeesti. No mutta katsotaan, miten Jani tekee tupla sivuttain voltin. Ei yli. Vähän, mä en oikein osaa. Kyllä sä jalat tuli ainakin suoraan. Vähän etukenoa ehkä sinne.
Nyt oli pystyssä. Hyvä. Oliko se hyvä? Joo. Hyvä. Oli. Yes, hyvä pojat. Juurikin näin. No niin, ja se on Santerin vuoro. Mitä mieltä, saako Santeri ton tuplasivuttavolta? Joo. No niin, kyllä. No niin, kato sieltä. Yleisökin tsemppaa. Yleisökin tietää. No kyllä. Mikä? Kannattaako tilata ihan kannattaa, ehdottomasti. Kyllä kannattaa. Pelkkää laatukontenttia. Jep. 7. Kyllä se hyväksyttiin samanlaista pomppimista kuin mulla. No niin, ja seuraavaksi olisi se kuuluisa tupla takaperivoltti ja tällä kertaa tehdään sen aluksi monttuun. Katsotaan miten käy. Kaikista muista ollaan kaikki saatu 10 pistettä. Uhu! Se oli helppo. Sieltä taputukset vielä. Kyllä. Mahtavaa! Oliko paremmin? Oli. Ei, se vähän yli. Ei se mitään. Joillakin menee. Ei se vaan se mitään, Aleksi. Joillakin menee. Kiitos tuesta. Taisi tulla vielä vähän yli. Koodit päälle. Nytkö menee paremmin? Nyt menee. Se oli. Hyvä, Aleksi. Kyllä koodit toimi. Eli seuraavaksihan pahamaineiset tuplavoltit eteen, sivuttain ja taaksepäin tässä maton päällä. Minä voin sanoa, että mua vähän kuumottaa. Mä en oo siis tehnyt yhtään tuplaa tässä viimeiseen 6 vuoteen. Joten katsotaan, mä ainakin kokeilen nyt alkuun selälle, että jos mä nyt saan ylipäänsä sitä tuplaa tehtyä, niin sekin on jo niinku mun mielestä plussaa. Siitä ainakin 5 pistettä kilahti. Aiotko yrittää jaloilleen? En ainakaan heti, mä kokeilen kohta uudestaan. Okei. Okay. Mä voin tehdä sitten nyt. Huhhuh. Santeri tekee pystyä ekalla. Helppoa. Itse on se kova äijä. Sitten Aleksin vuoro. Sitten Aleksin vuoro. Minkälaiset fiilikset? Mä vihaan tätä. älä vihaa. Tähän ei auta kooditkaan. Tämä on ihan kiva juttu hei. Nää oli vasta seuraavassa updateissa. Mutta muista, sä oot jo häviöllä, niin sille ei oo niin väliä, vaikka sä kuinka niin häviäisitkin. Totta. Totta. Okei, mä näin sä spottasit välissä. Niin mä sanoin, että se oli vielä vihompi kuin se muun. Niin oli. Ei varmasti ollut. Tällainen Webster tyylinen. Tää ihmettää. Se menis helpoiten kuin isot pomput ja avaa aikaisen. Ai ja sit tuli kahden. Niin, no niinku mä tein. Sitten se heti lähtee mutta se hahmo. Siis sit mä tuun silleen. Kun mä oon tullut näin siinä alas. Niin enää tässä, tällä iällä sitä ei kannata tehdä. Mä niinku uskalla sitä pystyy. Tämä nyt näyttäisi siltä, että pojat eivät uskalla koittaa jaloilleen, joten pojat saavat 5 pojoa. Ja minulle, minäkin olen siis poika, niin mulle tulee, hyvä vitsi. Nuori poika. Niin, nuorelle pojulle tulee. Jos tässä vaikka yhtäkkiä rohkaistutaan. Joo, jos pojat rohkaistuu, niin katsotaan pisteet uudelleen, mutta tällä hetkellä tuli sitten 5 pistettä. Aleksille ja Janille ja mulle 10, kun sain sen jaloille. Lähdetään sitten katsoa, miten toi tupla sivuttajavoltti menee. Minä teen nyt ensin. Koska minä olen... Tai sitten se voi leikata. No, joo. Kuva tuolta ensin. Minä annan oman vuoroni Aleksille, koska minua pelottaa. Ai, tää on tämmönen nötteen kokoontuminen. Mä koitan. Älä selitä vaan, tee. Se on niin helposti. Niin. Okei, tässä se on silleen, että kun tässä saa ilmaa, niin ton pystyy katsomaan silleen rauhassa. Tupla frontti. Miten se niin, haluuks sä nyt tehdä vai? Tee sä ensin. Ai minä teen. Teen. No helppoa. Ihan sika kaunis. Siitä, sit sun vuoro Jamppa. Vitsi. Et minun mielestäni Jani on yhtä kaunis kuin tuo sinun sivuuttaen voltti. Mutta Jania kun katsoo, niin tuntuu, että sä haukut mun sivuuttaen voltti. Aleksi tuo... Mitä? Aleksi tuo lämmitti mieltä. Santeri tuo ei lämmittänyt mieltä. Se oli vitsi. En usko. Sivuttain volttia sinä näytät erittäin hyvältä. Edelleenkin sä näytät siltä Family Guyn papalta. Ja Forcee sieltä. Hop.
Helposti! Helposti! Ensin eka ottaa nyrki. Tän takia mä ihmettelen näitä, kun molemmat on hyviä ja molemmat vaan kuumottelee hirveä. Vitsi, kun mä ajattelin, että päästiin ihan liian aikaisin irti. Nyt olis pitänyt saada koko trampoliparkin jengi olis pitänyt saada tänne. Oi, ja sieltä snappi vielä. Oliks se nyt se 10 pistettä sit kaikille? Joo. Joo. Sitten hei, ei, teidän lemppari, tuplaväkkäri. Yes. Tosi kiva! Mä oot sen täysin tehny, Jani ei ainakaan mun näkemänä tehny päällä. En oo koskaan. Tai siis, oon makki koskaan, mä oon varmaan 8 vuotta. Mitenköhän? Mä oon varmaan 16-vuotiaa vai 17-vuotiaa se viimeksi. Pitäisikö Santeri aloittaa ensimmäisenä? No jos nössöysjärjestyksessä et niinku epänössömät no ensin, ei, sitten. Täällä ei ole mitään tuommoisia järjestä. Jos tuntuu siltä, että ei varmasti saa, niin säästätte itseänne ihan älyttömästi, jos mietitte vähän aikaa. Just tolleen, että mäkin tiedän, että mä saan sen. Kuumottelette vähän sen ja sitten teette sen, että mietitte oikeesti. Ei kannata lähteä sen takia, että joku kaveri sanoo, että oi mitä vitsi sä nössö. Bling. Hei, mä oon samaa mieltä. Just se kaveri. Mä oon samaa mieltä, jos kaverit niinku yllyttää temppuun, niin ei pidä tehdä, mutta kun mä tiedän, että Jani on hyvä. Te näitte tosta. Te ette voi sanoa, että Jani ei olisi hyvä, että Jani ei osaisi tosi hyvin tota monttuun tälleen näin täydellisesti alas ja sit tässä kuumottelee. Sen takia mä sanoin, kun mä tiedän, että Jani taitaa. Uhu. Minä uskon Jani. Kuumottaa vieläkin, mulla on sellainen kuumotus hiki menee vaan. No niin, jos sieltä lähtee. Double back. Ja nätisti avas vielä loppuun. Oh, mitä? Wow. Tuplapäkki Aleksi. Tässä on nyt 3 päivänä tehty taas silleen sitä takas. Mä oon nyt siis fullin backout tehnyt niin paljon, että mä en tuplapäkki. Ja toi on ihan ihme juttu. Fullin backout vaikeampi. Paitsi että mä en sitä tehnyt täällä kertaa, kun mä vaan höpöytin. Joo, mä en saa helpommin. Kaikki haluaa, että tee tuplapäkkäri, niin sit mä oikeesti oon silleen, niin, höpö. Älä höpöytä vaan tee. Okei. Okay. 3, 2, 1. Joo, yeah, hei. Hyvä äijä. Nyt ois... Oh, mä oon tässä. Haluatko sä antaa läpy? Hei. Ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't. Älä jätä mua roikkuu! Oli tämmönen sensuaali, tämmönen... Kaikille teille katsojille, minä olen nyt pelkuri nössö, kuten Santeri asian ilmaisee. Minä en uskalla tehdä tupla takaperivolttia tuossa trampon päällä. Mulla on siis joskus aikoinaan mä oon tullut siitä yli tosi useesti. Ja sit just silleen, että mä oon iskenyt päätä tramppaa. Eli mulla on tullut lievä aivotärähys siitä, niin mä en uskalla vaan tehdä sitä yksinkertaisesti. Se on ihan oikea päätös, jos tuntuu sitä. Mä rupeen treenaamaan sitä. Mä lupaan, että mä rupeen nyt treenaamaan sitä. Ja mä koitan patjoille sitä jossain vaiheessa silleen, että mä saan patjat trampalle. Ja patjoille mä teen sen. Ja sit mä rupeen taas tekemään sitä maton päällä. Mutta nyt mä vaan sanoin, että mä en uskalla. Mä pahoittelen tätä, mutta hei, mä tein yhden tuplan. Lupasin teille yhden tuplan ja toisen tuplan mä tein vielä selälle, joten niinku mä olen ylittänyt itseni, mä en oo tehnyt noita 6 vuoteen kumpaakaan. Itseasiassa tupla sivuttaa volttia mä en oo ikinä tehnyt trampan päällä. No niin, no sit se oli hyvä saavutus ja ei pidä tehdä, jos kuumottaa liikaa. Kyllä se, siis tietysti mä sanon se on vähän nössyks, mutta no, se on ihan ok. Niin. Mä tiedostan sen itsekin, koska kyllähän te näitte, kun mä hyppäsin tuonne monttuun, niin sehän meni hyvin. Niin. Mutta kyllä, jos se pelottaa, niin sit se voi se pelko häiritä sitä tekemistä sitten. Kun ei sulla se monttuun pelota kummattaa. Ei, niin. Ei. Pitää Aleksille ja Santerille antaa vähän tasotusta. Ne oli kumminkin mun jäljessä noissa kikkakomboissa. Aleksi ei vastaa mitään. Joo! Joo. Meininki kohillaan. Hyvää kuvaa kuuluu. Niin. Siis 10 tonnin jälkeen niitä rupes vaan tulee niinku tätä tahtia. Niin, siis ihan älyttömän. Vai 9 tonnin jälkeen. 12, vähän reilu. Hei, jos sulta jäi vaikka välistä tai vaikka haluat meidät uudestaan, että tullaan vaikka Lahden trampolin parkkiin, Turun tramppaparkkiin tai Tampereelle jompankumpaan tramppaparkkiin, kommentoi tonne alas, kerro meille, niin me nähdään sitten, että jos te meitä haluatte, niin me kyllä sitten tullaan. Ja iso kiitos meidän kaikkien puolesta, eikö niin? Kiitos. Erittäin iso kiitos. Kiitos, että katsoit videon loppuun asti. Tykkää videosta, jos tykkäsit. Muista tilata kanava, lisää on tulossa. Ja painakaa sitä kellopainiketta, niin saatte ilmoitukset uusista videoista. Meidän kaikkien puolesta... Erittäin paljon kiitos. Kyllä, se on moro. Se on moro.